Tervehdys nuorisobarometrin julkistamistilaisuuteen täältä Tampereelta, olen Kirsi Pauliina-Kallio, työskentelen täällä Tampereen yliopistossa aluettajien professorin tehtävässä. En valitettavasti päässyt paikalle sinne tilaisuuteen esittelemään artikkeliani tässä uudessa nuorisobarometrin metrissä, mutta pidän siitä pienen esityksen näin videon välityksellä. Eli äh, mä olen tarkastellut eletyn kansalaisuuden näkökulmasta tuota nuorisobarometriä omassa artikkelissani. Äh, halusin aloittaa sellaisella äh, huomiolla, että äh, tässä äh, vuosien varrella kun on seurannut tätä nuorisobarometriä tutkimuksena, niin on tullut ajattelemaan siitä, että se on aika haastava tutkimus, koska se asettaa paitsi siihen osallistuvat nuoret, myös tutkimuksen suunnittelijat, toteuttajat, analysoijat. Ja tulosten käyttäjät tekemään tulkintoja aika moniselitteistä ilmiömaailmoista ihan strukturoidun haastattelun keinoin, joka ei ole kaikkein helpoin väline tämän tyyppisen tiedon keräämiseen ja käsittelemiseen. Muun muassa poliittisuus ja kansalaisuus on sellaisia ilmiöitä, jotka ovat aika monivivahteisia ja moniulotteisia. Tässä on myös monta tekijää tällä tutkimuksella, ja sitä laaditaan monta tarkoitusta varten, mikä ei ollenkaan helpota tätä hommaa. Eli kysymyksen asetteluja tänäkin vuonna tai viime vuonna on muotoilleet ja kommentoineet paitsi teoksen toimittajat, myös Valtion Nuorisoneuvoston jäsenet ja sihteeristö, nuorisoalan tutkijat ja asiantuntijat sekä joukko nuoria. Eli mukana on ollut monenlaista väkeä. Tätä barometriä myös luetaan ja sen tuloksia käytetään monissa yhteyksissä esimerkiksi tutkimuksessa, erilaisissa medioissa, julkisessa hallinnossa, järjestöissä ja yhteiskuntapolitiikan toimijoiden piirissä. Eli monenlaisia tulkitsijoita, erilaisia tulkintoja, monimuotoista tietoa tuotetaan tällä tutkimuksella, johon sitten sisältyy tietenkin myös omanlaisiaan haasteita ja rajoituksia. No, tässä mun artikkelissa mä lähtenyt jäljittämään elettyä kansalaisuutta tästä barometrista. Eli äh, tarkastelemaan äh, nuorten poliittisuuteen ja kansalaisuuteen liittyviä näkökulmia. Äh, ensisijaisesti tämän varometrin kysymyksen asettelujen pohjalta, eli millä tavalla siellä poliittisuutta ja kansalaisuutta nuorilta äh, pyritään kysymään, mutta sitten hieman myös suhteessa nuorten antamiin vastauksiin. Äh, Teoreettinen näkökulma, eli tämä eletty kansalaisuus, lähtee sellaisesta ajatuksesta liikkeelle, että kansalaisuus on paitsi kansalaisasemia, äh, ja kansalaisuuden käytäntöjä, myös arkisia tekoja. Eli kansalaisuus on yhtäältä yhteiskunnan virallista jäsenyyttä, toisaalta osallistumista järjestettyyn toimintaan olemassa olevien rakenteiden kautta, jotka on tyypillisesti niitä kansalaisuudeksi miellettyjä piirteitä. Mutta edetyn kansalaisuuden ajatukseen sisältyy se, että kansalaisuus on myös jokapäiväistä elämää demokraattisessa kansalaisyhteiskunnassa. Ja tämä on erityisesti nuorten osalta olennainen huomio tämä viimeisin mun mielestäni. Ja tässä mun artikkelissa on tunnistettu sellainen haaste, että tutkimukseen, yhteiskunnalliseen keskusteluun ja päätöksentekoon välittyvän tiedon tulisi vastata mahdollisimman pitkälle nuorten kokemaa ja toteuttamaa poliittisuutta ja kansalaisuutta. Ja mä oon katsonut sitä viime vuotista kyselyä vähän siltä pohjalta, että tapahtuuko siinä näin, milloin tapahtuu, milloin ei, ja mitä voitaisiin ehkä sitten vielä kehittää. Ja tämän artikkelin... Specifiikohdon, oikeastaan voidaan määritellä näin, että mitä ulottuvuuksia nuorten poliittisuudesta ja kansalaisuudesta nuorisoparlamentti korostaa, ja sitten toisaalta mitkä jää vähemmälle huomiolle. Mä otan tässä täs lyhyessä esityksessäni kaksi esimerkkiä esille, josta päästään ehkä vähän jyvälle siitä, että minkä tyyppisiä juttuja olen sieltä nostanut näkyviin. Eli äh, Esimerkki yksi koskee ihan tämän kyselyn äh, ensimmäistä substantiaalista kysymystä, kuinka kiinnostunut olet politiikasta. Ja tämän kautta voidaan pohtia sitä, että mistä nuoret on tai ei ole kiinnostuneita. Tämän kysymyksen yhteydessä ei tarkenneta, mitä politiikalla tarkoitetaan. Eli kaikki eletyn kansalaisuuden ulottuvuudet on tarjolla mahdollisena tulkintakehyksinä sekä nuorille vastaajille että näiden vastausten tulkitsijoille, olivat he sitten tutkijoita tai median, median edustajia tai vaikkapa poliitikkoja. No, näistä vastaajista 13 prosenttia kertoi olevansa erittäin kiinnostunut politiikasta. Jonkin verran kiinnostusta ilmasi noin puolet ja reilu kolmannes vähän tai ei lainkaan. Miten meidän pitäisi tulkita näitä kiinnostuksen ilmauksia? Mitä me voidaan, voidaan tietää näiden vastausten perusteella suomalaisnuorten kiinnostuksesta politiikkaa? No, Mun tulkinta on, että näistä vastauksista ei voi päätellä, mistä nuoret ilmaisee olevansa kiinnostuneita, koska se, on jätetty täysin avoimeksi sen poliittisuuden tulkinta, mitä politiikalla tarkoitetaan. Eli riippuen siitä, miten kysely osallistuneet nuoret politiikan mieltää tai on mieltäneet siinä kysymystilanteessa, niin vastaukset voi tarkoittaa tosi monenlaisia asioita. Esimerkiksi kiinnostusta valtiohallinnon käytäntöihin, EU-päätöksentekoon, geopoliittisiin kiistoihin, kansainvälisiin sopimuskäytäntöihin, ajankohtaiseen julkiseen keskusteluun, henkilökohtaista elämää koskevaan lainsäädäntöön, omissa arkiyhteisöissä politisoituviin teemoihin. Hirveän monenlaisia asioita voidaan liittää siihen, mitä politiikka on. Ja riippuen siitä, mitä nuorilla on ollut mielessä, niin niiden vastaukset voi kertoa hyvin erilaisista asioista. Ja me ei voida tietää, mitä ne on, koska siinä ei ollut avokysymystä tarkentamassa tätä tai, tai, tai mitään monivalintakysymyksiä. No sitten riippuen siitä, miten vastauksen tulkitsijat politiikan mieltää, eli esimerkiksi vaikkapa tutkijat tai media tai poliitikot, niin tutkimuksen pohjalta voidaan päätyä tuottamaan tosi monenlaista tietoa nuorista. Eli riippuen siitä, mitä ajatellaan, että mitä ne nuoret on tarkoittanut niillä vastauksilla, niin voidaan tehdä tosi monenlaisia johtopäätöksiä siitä, mitä nämä prosenttilukemat kertoo. No sitten toinen esimerkki, Vaikuttaminen, siitä kysyttiin myös tässä tutkimuksessa, ja se paljastaa mun mielestä nuorten poliittisuuden laajaa kirjoa. Eli näille nuorille esitettiin laaja kirjo mahdollisuuksia erilaisista vaikuttamisen muodoista. Siellä oli äänestämistä, äänestämättä jättäminen mainittuna erikseen, vaaleissa ehdolle asettuminen, toimiminen aktiivisesti nuorisovaltuustoissa tai järjestyksissä, osallistuminen mielenosoituksiin, sitten väkivalta ihan omana kategorianaan keskusteleminen poliittisista asioista sosiaalisissa medioissa tai nettifoorumeilla sekä ostopäätökset. No, mitäs nuoret sanoivat, että millä tavalla he kokevat vaikuttamisen mielekkääksi ja millä tavalla he vaikuttavat todellisessa elämässään? No äänestäminen ja ostopäätökset oli kaksi keskeisintä vaikuttamisen tapaa. Voidaankin pohtia, että kertoako nämä tulokset edellistä kysymystä paremmin nuorten suhteesta politiikkaan koettuna ja toteutettuna kansalaisuutena. Voidaanko ajatella, että näiden vastausten kautta päästään sellaisten nuorten elämismaailmojen äärelle, missä kietoutuu yhteen pienen ja suuren mittakaavan asiat, politisoituneet ja politisoitumattomat teemat, arkielämää ja yleismaailmallisiin kysymyksiin liittyvät problematiikat, läheiset ja kaukaiset paikat, tutut ja vieraat ihmiset, kuten muutenkin ikäluokkien elämässä? Onko ehkä tämän tyyppinen kysymyksen asettelu? hedelmällisempi sen näkyväksi tekemiseen, miten moninaista poliittinen elämä nuorille on. Ja näin tähän puheenvuoron lopuksi esitän toiveen, median suuntaan erityisesti, että toivoisin tämän tyyppisten näkökohtien näkyvän myös nuorisobarometrin uutisoinnissa tänä vuonna. Eli jos verrataan esimerkiksi 2014 vuoden uutisointiin, jossa vahvasti otettiin kantaa siihen, että politiikka ei kiinnosta nuoria, ja, ja politiikka on nuorista okei, kun hän ei tarvitse osallistua, niin toivoisin, että tämän vuotisen barometrin tuloksista löydetään myös näitä ä, ä, ulottuvuuksia, millä nuoret ä, ilmaisee olevansa kiinnostuneita poliittisista asioista, ja millä tavalla nuoret osallistuu erilaisiin poliittisiin prosesseihin ja teemoihin. No, mitä sitten voidaan ajatella, että Yleisesti ottaen poliittisesta ja kansallista koskevan tiedon tuottamisesta tämän tyyppisellä tutkimuksella nuorisoparameetrillä, mitä voitaisiin yrittää, yrittää tehdä. Tutkimukseen osallistuvien nuorten näkökulmasta olennaista on tietää, mitä kysytään. Eli esimerkiksi, minkä politiikan osalta heidän kiinnostustaan tiedostellaan. Toisaalta tärkeää on kuulla nuorten tapoja määritellä ilmiöitä esim. että mitä nuoret pitää poliittisesti merkittävinä asioina tai miten nuoret kokee toimia demokraattisesti. Ja näihin tarvitaan pikkusen erilaisia kysymyksiä, asetteluita ja muotoiluja. No, tulosten tulkitsijoiden näkökulmasta on nähdäkseni tärkeää saada niiden tulosten tulkinnan tueksi mahdollisimman selkeät tiedot siitä, siitä tutkimuksesta. Eli esimerkiksi, minkä politiikan osalta nuoret on kiinnostustaan ilmaisseet ja millaisia yleistyksiä tulosten pohjalta ei voi tehdä niin kuin esimerkiksi tuossa ensimmäisessä esimerkissä, jonka otin esiin. Sitten toisaalta on tärkeää ymmärtää keskeiset tutkimukselliset näkökohdat näitä tulkintoja tehdessä. Esimerkiksi, että mitä ulottuvuuksia nuorille esitettyjen vastausvaihtoehtojen kautta pyritään kartottamaan, mitä niiden on yritetty, mitä seikkoja tulkinnassa on otettava huomioon, eli minkälaiset rajoitukset tätä tutkimusaineistoa koskee. Sitten kolmanneksi tutkimuksen tekijöiden näkökulmasta voisi olla hyvä pohtia, että ketä varten tätä tietoa kerätään, tai keitä tai mitä tahoja varten, ja mistä asioista on tärkeää tuottaa tietoa. Esimerkiksi, että minkä politiikan osalta halutaan tietoa nuorten kiinnostuksesta, ja määritellään se sinne sitten vähän tarkemmin ehkä näkyviin, tai kenen näkökulmasta politiikkaa ylipäätään määritellään tässä tutkimuksessa. Ja sitten myöskin määritellään nämä keskeiset tutkimukselliset lähtökohdat. Joita, joita sitten tulkinnan apuna myös tarvitaan, eli kenen tiedon tarpeisiin nuorisobarometri ottaa tietoa, mitkä tiedon intressit tutkimusta ohjaa, mihin yhteiskunnalliseen tilanteeseen tämä tieto liittyy. Eli tämän tyyppisiä lopputulemia ehkä sellaisina ajatuksina, kun tätä tutkimusta joka vuosi kehitetään eteenpäin, että, että minkälaisia ää, näkemyksiä mun mielestä voisi olla siellä takaraivossa sellaisten lisäksi, jotka muilla tulee mieleen. Että mitä nuorisobarometrillä voitaisiin tulevaisuudessa vielä yrittää tehdä. Näin, kiitän tästä puheenvuorosta ja toivon teille oikein antoisaa julkistamistilaisuutta. Kiitokset.